kanssa. Me ollaan tehty tätä 4 kertaa tätä samaa showia, niinku, että me ollaan samaa sakkiin suomalaisten kanssa. Me ollaan Brasilian ulkopuolella parhaita sampaajia. Sitten kun me voimat vielä yhdistetään, eli tää on 4. kerta ja tässä on nyt mennyt 20 vuotta silleen niinku hiipien. Mä en huomannut, että mä olin välillä nukkumassa tuossa välissä, mutta tää on yhtä hauskaa ollut aina näissä kuvioissa ja tää on nyt tää meidän 20-vuotis